Tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu on juuri päättynyt kotijoukkueen voittoon. Lähdetään suoraan valmentajamietteestä vierasjoukkueesta liikkeelle. Kari Haakana. No joo, ihan hyvä taistelu saatiin aikaan. Ja tällä hetkellä maksetaan aika iso hinta noista maaleista, mitä menee omiin. Että maaliedustopeli pitää saada jämäkämmäksi ja paikkoja oli itselläkin tuossa lisämaaleihin, mutta tänään näin. Joo, ja kotijoukkue Eronen. Joo, lähdettiin tänään hakemaan. Nyt on ollut vähän vaikeita noin ottelualut meille edelliset kolme peliä, niin lähdettiin tänään hakemaan sellaista terävää starttia ja mun mielestä sellainen saatiinkin. Se siivitti oikeastaan sitten läpi matsi. Meillä ei ollut tänään poikkeuksellisesti nyt sellaista heikkoa hetkeä tuossa meidän pelaamisessa, että kaikki olisi mennyt sekaisin, vaan pysyttiin ajatus mukana koko ajan pelissä ja mun mielestä pienoisesti pystyttiin hallitsemaan ottelutapahtumia. Että samoin oli meilläkin kyllä paikkoja varsinkin toisessa erässä jo ratkaista tämän päivän peli, mutta mun mielestä hyvä taistelu molemmilta joukkueilta ja täytyy kiittää omia pelaajia siitä, että nyt oltiin valmistauduttu niin kuin otteluihin kuuluukin ja se jänne kesti sitten sen 60 minuuttia. Niin. No, takas voitteen teille. Kiitos.